Australia julisti Suomea vastaan sodan 8. joulukuuta vuonna 1941. Jos Suomi olisi ollut sodan voittajaosapuolena, olisimme voineet yrittää vaatia alueluovutuksia henkisistä kärsimyksistä ja diplomaattisesta väkivallasta. Ajatelkaa, jos Tasmania olisi suomalaisten oma Aruba, jonne voisimme lentää kesken kaamoskauden syömään maksalaatikkoa keskelle eksoottista ja aurinkoista paratiisielämää. Voisit olla suomea puhuva Brian Flanagan, joka naurattaa suomalaisten miljonäärien tyttäriä Tasmanian allasbaarilla, sen sijaan että kaadat Ville vallattomia Haakunilan cowboy-pubissa. Tässä videossa muun muassa kauhistellaan ja päivitellään, miten epäsivistyneesti Australia julisti sodan ja miten he ajattelivat sitä toteuttaa. Geologisesti ja strategisesti ajateltuna sota olisi vähintäänkin koominen. Miten yksi maailman pienimmistä maista saa sodan julistuksen toiselta puolelta maapalloa? Ajatus eturintaman sijainnista, huollon ja logistiikan toteutuksesta, hyökkäjän intresseistä sekä voittajan saamista alueluovutuksista toiselta puolelta maapalloa herättää väkisinkin hilpeyttä. Heitetäänpä kuitenkin lisää puita pesään tälle hulluudelle ja tehdään aiheesta pieni leikkimielinen video. Vertaillaan miten moderni Suomi pärjäisi nykyhetkessä kahdenkeskisessä painissa kaikkein ärsyttävimmän valtion kanssa, joka on joskus julistanut Suomelle sodan. Tämä tietenkin vaatii myös selvityksen siitä, mitkä maat ovat julistaneet Suomelle sodan, kun tarkastellaan, kenen kanssa on terveisten vaihtoon käytetty astetta järeämpiä kirjekyyhkyjä, on melko yllättävää, ketkä ovat julistaneet Suomelle sodan ja ketkä eivät. Mutta ennen kuin käydään läpi, ketkä kaikki ovat paukutelleet henkseleitään sodan julistuksilla, tai pohditaan sodan julistuksen määritelmää ja eri muotoja, otetaan pieni rentouttava marssi tähän väliin. Jos haluat marssia tämän kanavan tahdissa viihdyttävämpään ja aurinkoisempaan huomiseen, niin pistä tää kanava tilaukseen. Kiitos! Sodan julistus on määritelmä, joka on syytä käydä lyhyesti läpi tässä vaiheessa. Sodan julistus on ollut historiassa niin sanotusti osa herrasmieskoodistoa, jolla osoitetaan, että diplomatian rinnalle otetaan neuvotteluvaltteja, jotka paukkuvat sanoja kovempaa. Evoluutio nousee ratkomaan kahden tai useamman valtion välisen marssijärjestyksen. Biologian oppitunneilta muistamme, miten voiton vie yleensä voimakkain, älykkäin tai paras kombinaatio edellä mainittuja ominaisuuksia. Heikompi puolestaan joutuu alistumaan ja sopeutumaan voittajan tahtoon. Toisen maailmansodan aikana noin 40% sotaan osallistuneista valtioista julisti virallisesti sodan ainakin yhtä osapuolta vastaan. Sen jälkeen viralliset sodan julistukset ovat valtaosin siirtyneet historian havinaan. Kaikki itsenäisen Suomen käymät sodat ovat sijoittuneet aikaan, jolloin sodan julistukset olivat olennainen osa kansainvälistä toimintatapaa. Sodan julistuksethan jaetaan 3 eri tyyppiin. A-tyypin julistuksessa ei julisteta mitään, hyökätään, jolla asia tulee selväksi kaikille osallisille. B-tyypin julistus sisältää uhkavaatimuksen, jonka toteuttamattomuus johtaa sotaan. C-tyypin julistus on virallinen sodan julistus, jolla tehdään asia selväksi kaikille osapuolille ennen sotatoimien aloittamista. Mutta nyt me puhumme vain näistä virallisista sodan julistuksista.
Ennen kuin sukelletaan tarkastelemaan sodan julistajia, katsotaan mitä puhtaasti strategisia syitä voi löytyä sodan julistuksen takaa. Nimittäin aina ei ole kyseessä sodan osapuolten kahdenkeskinen erimielisyys. Usein syynä on silkka ahneus tai historialliset sidokset kyseiseen maahan ilman mitään sen isompia erimielisyyksiä. Kyseessä voi olla myös aluepoliittisia strategioita, joissa toista maata ei koeta uhaksi. Pelkona sen sijaan on, että joku muu valtio tai uhka pääsee aggressiolla tai ilman hyödyntämään toisen valtion alueita. Taustalla voi olla myös lojaliteettia omia liittolaisia kohtaan. Pahimmillaan hyökkääjä voi olla pakotettu kolmannen osapuolen taholta hyökkäykseen. Juurisyynä voi olla myös heikko sisäpoliittinen tilanne, jossa sota yhtenäistää kansaa sekä vie huomion maan sisäisistä ongelmista muualle. Syitä voi olla monia muita, mutta ainakin tämmöiset tuli ensimmäisenä mieleen. Pienen taustoituksen jälkeen päästään hyppäämään näihin meidän silmissä tietysti moukkamaisiin sodanjulistajiin, jotka ovat suunnanneet aseiden piiput kohti hentoa Suomi-neitoa. Meidän tarvitsee palata ajassa viimeisimpään Suomen isoon rähinään eli jatkosotaan, koska muista sodista en löytänyt virallisia sodanjulistuksia. Jatkosota alkoi 25. kesäkuuta vuonna 1941 ja sitä käytiin hieman yli 3 vuotta. Nimensä mukaisesti se oli jatkoa edelliselle sodalle, jota kutsuttiin talvisodaksi. Jatkosodan aikana ainakin seuraavat maat julistivat sodan Suomea vastaan. Mitä mä kutsun silloin meitä? Australialla on aktiivisia ammattisotilaita 2,5 kertaa enemmän kuin Suomella. Suomella taas reservi on lähes 30-kertainen Australian reserviin verrattuna. Australialla taas siviilikapasiteetti on 4,5-kertainen verrattuna Suomeen. Suomen reservi on äärettömän kova sana, joka ansaitusti saa ison painotuksen. Suomi vie niukasti voiton miesvoiman vahvuudessa, mutta ei niin niukasti, että tasapeli olisi ollut lähelläkään. Mielestäni 2 pisteen ero on lähempänä kuin tasapeli. Suomelta löytyy tankkeja 4,5 kertaa enemmän kuin Australialta. Sen sijaan dominointi panssaroiduissa ajoneuvoissa on huomattavasti lievempää, vain reilun 10% luokkaa. Tykistössä Suomi näyttää hauvista lähes 4 kertaa suuremmalla kalustolla. Australia jää nollakerhoon itse liikkuvan tykistön suhteen sekä raketin heittimissä. Mutta lisäsin graafeihin yhden, koska ne eivät toimineet nollalla. Suomi voittaa Australia selkeästi maavoimissa. Tämähän alkaa näyttää hyvältä suomalaisten kannalta, eikös vaan? Mutta ennen kuin tehdään Korkeasaaren koalakarhuista talvirukkaset ja aletaan eskaloimaan operaatio Tasmania, niin katsotaan nyt ensin nämä voimasuhteet loppuun. Australialla on vähän reilu 2-kertainen ylivoima hävittäjien lukumäärässä. Ja vaikka Suomen ilmavoimat ovatkin täyttä timanttia, niin ikävä kyllä F-35 on niin iso game changer jopa Suomen modernisoituihin Hornetteihin verrattuna,
että Australian ylivoimalentokoneissa korostuu lukumääriä isommaksi. Nimittäin Australian hävittäjistä lähes joka kolmas on F-35, kun taas Suomen F-35 ovat vasta tilauksessa. Helikoptereiden suhteen Australialla on lähes 5-kertainen ylivoima. Niiden suorituskyvyistä en ymmärrä mitään, joten annetaan lukumäärien puhua puolestaan. Molemmilla mailla on vielä kasapäin pikkusälää, koulutuskoneita sun muuta. Niiden merkitys modernissa sodankäynnissä on lähellä nollaa, joten emme huomioi niitä ollenkaan. Ilmavoimien suhteen tuli seinä vastaan. On silti huomionarvoista, että Australia vaikuttaisi olevan hävittäjien suhteen jopa suorituskykyisempi kuin perinteiset sotilaalliset suurvallat Ranska ja Iso-Britannia. Joten ainakaan tässä kategoriassa hopea ei ole häpeä. Tämä erä menee Australialle selkeästi. Mahdolliseen sillanpääasemaan on lentomatka Suomen ja Australian välillä lyhimmillään noin 12 000–13 000 kilometriä. Hävittäjien operointisäde on parhaimmillaankin noin 1/4 kyseisestä etäisyydestä, joten niillä ei pääse kumpikaan turvaamaan mahdollista ilmasiltaa, joilla joukkoja voisi siirtää. Joten aluevaltauksiin tarvitaan laivastoa. Suurin mahdollistaja itsenäiseen operoimiseen toisella puolella maapalloa on lentotukialus. Pitkät maarajat omaava Suomi, joka keskittyy puolustamiseen, ei luonnollisesti ole panostanut lentotukialuksiin, joita pääosin löytyy vain suurvalloilta. Ikävä kyllä, Australialla löytyy lentotukialuksia peräti 2 kappalein. Suomen kannalta pieni helpotus, että kyseisillä lentotukialuksilla operoidaan ainoastaan helikoptereilla hävittäjien sijaan. Jotenkin tuntui, että näissä lentotukialuksissa pitäisi olla eksaktit määrät, koska jo yksikin on melkoisen merkityksellinen, joten tein pienen manuaalisen kikan, jolla saatiin nollakin toimimaan graafeissa. Menee hieman sekavaksi, kun ilmavoimista löytyy hävittäjää ja merivoimista löytyy hävittäjää. Lisäksi merivoimat voi operoida lentävillä hävittäjillä lentotukialukselta tai hävittäjillä, jotka ovat laivoja. Mutta nyt me puhutaan erittäin taisteluvoimaisesta merialustyypistä, joita Suomesta ei löydy yhtään, mutta Australiasta niitä löytyy 3 kappaletta. Fregattien suhteen Australia pöllyttää Suomea Lumierin 8-0. Heti perään Lumierät menee toisinpäin, kun Suomi voittaa Australian 8-0 ohjusveneissä. Sitten tullaan epäreilulle osa-alueelle eli sukellusveneisiin. Suomihan joutuu antamaan tässä sarjassa luovutusvoiton, koska muinaiset rauhanehdot kieltää meiltä sukellusveneet. Olisikohan Suomenkin aika irtaantua tällaisista sopimuksista, jotka eivät ole millään tavalla relevantteja nykyajan kanssa? Ketään ei pitäisi haitata puolustuskalusto, jolla ainoastaan turvataan omaa itsenäisyyttä. Tosin olemmehan nykyisin Naton jäsen, eikä ole täysin varmaa, emmekö joskus saattaisi joutua hyökkäyssotaan, jossa meitä itseämme ei ole uhattu. Mutta se sukellusveneistä. Vedenalaisen sarjan voiton vei Australia puhtaasti 6 muna. Tässä näette, miksi en ole suoraan käyttänyt netistä löytyviä tilastoja. Niissä painotus on käytännössä täysin lukumäärien eikä laadun mukaan. Ei se nyt ihan niin mene, että 10 kumivenettä 40 heppasella boosterilla Persiissä on 10 kertaa kovempi juttu kuin lentotukialus. Tämän takia olen parhaani mukaan yrittänyt luovia näitä voimasuhteita realistisemmaksi. Eihän Suomi oikeasti dominoi merellä, kuten sivusto näyttää. Suomen merivoimat on kauniisti sanottuna heikot. Ikävä kyllä, vastassa on kansainvälisillä mittareilla huippuluokan merivoimat. Australia vie merivoimissa voiton selkeällä hajuraolla. Rankingit pohjautuu pääosin tällaisen sivuston antamiin lukemiin. On kuitenkin aika paljonkin muokannut lukumääriä, painotellut voima-arvoja ja tarkistellut lähteitä. Silti tämä ranking on tehty hyvin pinnallisesti. Lähteitä olisi voinut tarkistella enemmän ja yksiköille oltaisiin saatu halutessa paljon tarkempiakin voima-arvoja ja sitä kautta tarkempia vertailuja.
Ongelma vaan on, että sitten tämän videon tekemiseen olisi mennyt 10 kertaa enemmän aikaa. Kyllä tässä ihan realistisia voima-arvoja haettiin ja uskoisin, ettei kauas menty todellisuudesta. Ja voima-arvot on lähinnä mittareita toisiaan vastaan, ei todellakaan muita maita vastaan. Jos jossain olen antanut 9/10, niin se ei välttämättä tarkoita, että saisi samalla armeijalla saman voima-arvon jotain suurvaltaa vastaan. Tarkoitus on kuvastaa lähinnä, miten voimakas tai heikko armeija on suhteessa vastustajan sekä omiin resursseihin. Ei kannata ottaa noita numeroita liian vakavasti, kieliposkessahan tämä on muutenkin tehty. Totuushan on, että kun kaksi maata on noin etäällä toisistaan, niin puolustavalla maalla on äärimmäisen iso etulyöntiasema, jota toisen on käytännössä mahdoton nujertaa. Tarvitaan suurvalta tai jopa koalitio hoitamaan logistiikkaa ja hajauttamaan armeijoiden voimavaroja sotaan, joka on todella epäedukas noin pitkillä etäisyyksillä. Australialla ei olisi mitään jakoa tulla vääntämään Suomenlahdelle edes noilla lentotukialuksillaan. Toisaalta myöskään Suomella ei olisi mitään, millä edes pyrkiä sinne Tasmanian suuntaan. Mutta haetaan se sotaskenaario nyt vaikka teennäisesti, koska kaikkia meitä kiinnostaa, miten siinä kävisi. Eli jos nämä kaksi armeijaa sijoitettaisiin vaikka autioituneelle Kyprokselle ja alettaisiin rähinöimään, niin väittäisin, että Suomi veisi laadukkaamman miesvoiman ja maajoukkujen ylivoiman turvin. Mutta entä jos laitettaisiin kaksi autioitunutta Kyproksen saarta vierekkäin muutaman kilometrin päähän toisistaan, toiselle saarelle Australian armeija ja toiselle Suomen, niin väitän, että Australian ylivoima merellä ja ilmassa alkaisi näkymään konkreettisemmin ja lopulta Australia voittaisi. Eli tästä tulee ihan rehellinen tasapeli. Kaksi erilaista armeijaa, joista molemmat pärjää hieman eri lailla erilaisissa olosuhteissa. Joitakin ehkä ihmetyttää, mikä siinä Australiassa oli muita valtioita ärsyttävämpää. No ne koalat, ne hiivatin koalat! Pikimustat silmät, terävät hampaat, kynnet on kuin suoraan sun painajaisista. Internet on näköjään saattohoidossa yli 50 vuotta vanhan tiedon suhteen. Yllättävän monesta asiasta löytyy ristiriitaisuuksia. Jossain vaiheessa ajattelin, että kaiken tietokirjallisuuden voi hävittää, koska internetistä löytyy kaikki nopeammin, kätevämmin, eikä se vie kaapeista tilaa. Mutta tämä tilanne on menossa todella huolestuttavaan suuntaan, koska niin sanotusti luotettavillakin sivustoilla on lukemattomia ristiriitaisuuksia toisten luotettavien sivustojen kanssa. Historialliset tapahtumat ja päivämäärät on kaikkein helpoimpia faktoja sekä kaikkein vähiten mielipideasia, joten on todella äimänkäikenä, miten yksinkertaisista asioista on ristiriitaista tietoa. Puhumattakaan Venäjä-trolleista, jotka ovat saaneet jopa englanninkielisen Wikipedian vääristeltyä faktojen suhteen. Pistää vihaksi, mitä kaikkea Suomesta on vääristelty. Eli nyt kuuntele mun vinkki. Jos sulla on tallella jotain vanhoja historiankirjoja, älä koskaan myy divariin. Niistä voi lähitulevaisuudessa tulla yllättävän arvokkaita. Ja viitaten edelliseen. Tässä videossa on esitetty useampi väittämä ja päivämäärä, joille en kyennyt tekemään 100% faktan tarkistusta, koska netti oli pullollaan ristiriitaisuuksia. Eli faktan tarkistajat voi paukutella kommenttikenttään, mikäli jotain on väärin. Vaikka tää nyt menee ohi aiheen, koko jakso on ollut niin lennokas, ettei tästä enää voida mennä pahemmin laukalle. Mun on pakko mainostaa teille tiedonnälkäisille todella mielenkiintoista aihetta. Itse tykkään yli kaiken strategioista ja pelailenkin ajoittain strategiapelejä. Ja jos sua kiinnostaa strategiat, niin suosittelen tutustumaan jatkosotaa edeltäviin, sen aikaisiin ja sen jälkeisiin Suomen poliittisiin ja ison kuvan sotilasstrategioihin.
On aivan käsittämätöntä, miten valtion aivoriihi löysi optimaaliset, ajoittain jopa mielikuvitukselliset ratkaisut haastaviin ja kansakunnallisesti äärimmäisen vakaviin tilanteisiin. Vieläpä hirmuisen painetilan alla. Mun mielestä ratkaisut ei olleet mitään takin kääntöä eikä keikarointia. Kyseessä oli tilanne, jossa kansakunnan tulevaisuudelle oli suoraselkäisyydellä tarjolla vain turmiollisia ratkaisumalleja. Vain muutamia strategisia helmiä mainitakseni, Suomi oli ainoa maa, joka onnistui välttämään etupiirijaon mukaisen valtauksen. Lisäksi Ryti-Ribbentrop-sopimus oli todellista kultaa. Sopimuksella varmistettiin elintärkeä tuki liittolaiselta, jonka tappio oli jo vääjäämätön, mutta samalla jätettiin mahdollisuus pettää liittolainen pakkotilanteessa. Ei voi kuin ihmetellä, kuinka monta kertaa valtionjohto onnistui vetämään kanin hatusta pattitilanteessa ja luovimaan Suomen etäämälle tilanteesta, jossa isänmaa oli valumassa osaksi Neuvostoliiton kommunistista ilosanomaa. Vaikea kuvitella, että modernin kauden hallituksista yhdeltäkään olisi löytynyt lähellekään vastaavaa strategista kypsyyttä. Puhumattakaan siitä rohkeudesta, jota vaaditaan neuvotteluissa, joissa tietää jo etukäteen, että äärimmäisen vaikutusvaltainen vastapuoli tulee jälkeenpäin tajuamaan, että häntä on viety kuin märkää rättiä. Vaikka moni ratkaisu oli kokonaisuudesta irrotettuna oksettava, täytyy muistaa, että ilman suoraan sanottuna nerokkaiden strategisten ratkaisujen sarjaa kuuntelisit tätäkin video suomen sijaan venäjän kielellä. Kalasnikovissasi lukisi nimesi kyrillisin kirjaimin. Tuolla samaisella aseella yrittäisit juuri nyt vapauttaa Ukrainaa mukamas pahojen voimien hallusta Putinin haltuun. Kiitokset kaikille seurasta. Tähän on hyvä päättää vähän lennokkaampi kesälomilta paluu. Ja jos ne Down Underit ei ala jatkossa käsittele meitä silkkihansikkain, niin te tiedätte kyllä. Sitten me...